Tämmönen tästä tuli. Tämä on 1,5 metriä pitkä ja 99 senttiä leviä. Irroitettava penkki, jos on eri painoinen kuski, niin painopiste. Sitten tässä on 8 live-akkua 4 kennon. Yhdelle moottorille, sivumoottorille menee 2. Ja sitten keskimmäiselle menee 4, että jos sitten virta loppuu, niin se loppuu ensimmäisenä sitten tuolta reunaan. Siinä on sitten moottorit ja ohjaus tämä 15 kilon servo. Ohjaa noita kaikkia. Nämä putkit on jotain viemäriputkia ja sitten on ollut vähän liian suuria, niin on uretaania ja sitten liimannut tuohon, että tuo potkurin väli on sitten tiukka. Ja tuo itse vene on sitten vahvistettu poikittainsa puulla yläpuolelta pari kertaa ja alapuolelta sitten kerran. Ja laidat on liimattu sit ja on tapitettu kiinni. Samoin kuin tuo leveyssuunnas on tuota levyä jatkettu, niin siellä on sitten tappuutapit ja sydeenit. Tämmönen pärkki tämmönen.